Ei tullut nyt tuota moottorihommaa kuvattua kyllä yhtään, mutta se on nyt kasassa taas ja perjantai kello rupeaa 10 olemaan. 6 tulin tuota heti kassaamaan kuuntelemaan Yle X radiolähetystä. Nyt sitten no, takaa rauta vielä tuohon ja siirtyä tuonne peltihommien puolelle sitten. Pikkusen pyöritin konetta ja hyvin pyöri. Muutahan ei tarvii tuommoiseen SM-kissaan, kunhan saa kaikilla käymään, niin riittää kyllä. Valamiuvessa ollaan huomenna lähtemään kisoihin. Testaamassa kävin ja kaikkihan toimi kyllä, mutta ei ihan terävimmässä kunnossa ole kone, mutta toivottavasti nyt parannetaan viime vuodesta. Yksi lähtö Porissa, että jos nyt 2 lähtöä pääsee, niin selkeä parannus. Siitä vielä illalla sitten, kun laittelin kärriin tätä, niin huomasin, että pikkusen pehmeitä kaarelapun vieressä. Siinä vielä pari paikkaa laittoi hitsille ja saa nähdä paljonko löytyy huomenna sitten katsastuksessa lisää. Että ei nyt ainakaan liikaa tuota aikaa jäänyt. Kellohan rupeaa 22 olemaan nyt perjantai-iltana, niin ei muuta kuin kohti Sampion sippiä.